Moi vaan kaikille. Olen siis Iitu Kuusniemi, johtava sosiaalityöntekijä täältä Helsingistä ja nyt olen kertomassa tästä meidän Vuosaaren monitoimijaisen palvelutarpeen arvioinnin kokeilusta. Me aloitettiin huhtikuun alussa tällä systeemillä ja jatketaan tämän vuoden loppuun. Tuossa on meidän toiminta-ajatus. Eli meidän tämä monitoimijainen palvelutarpeen arviointi on tarkoitettu mahdollisesti paljon palveluita tarvitseville lapsille ja heidän perheilleen, eli niille lapsille, joilla on nyt mahdollisesti erityisen tuen tarvetta. Mutta mun mielestä ehkä nyt olennaisin tavoite tässä koko meidän kokeilussa on juuri, että päästään pois tästä poislähettämisen kulttuurista ja siitä, että me työntekijät ollaan uuvutettu perheitä sillä, että ne juoksee samaan aikaan monessa eri paikassa kertomassa samat asiat. Eli meidän tavoite on nyt sitten tehdä yksi arvio yhdellä kertaa yhdessä perheen kanssa ja juuri sen perheen tarpeen mukaisesti. Tässä on meidän tämä työryhmä. Tämä kokeilu nyt perustettiin meidän entisen lastensuojelutarpeen arvioinnin ympärille, missä mä olin johtavana sosiaalityöntekijänä ja jatkan nyt sitten tässä tämän tiimin asiakastyön esimiehenä. Tämä on nimeltään ydintiimi, mikä tässä nyt näkyy. Eli meillä on lastensuojelun puolelta 6 lastensuojelun sosiaalityöntekijää ja 2 lastensuojelun sosiaaliohjaajaa. Sitten meillä on perheneuvolasta sekä sosiaalityöntekijä että psykologi, aikuissosiaalityöstä sosiaaliohjaaja ja sitten aikuispsykiatriasta psykiatrinen sairaanhoitaja. Ja tällä ydintiimillä niin me pyöritetään nyt sitten meidän alueen virka-aikainen lastensuojelun päivystys. Otetaan vastaan kaikki lastensuojeluilmoitukset, sosiaalihuoltolain mukaiset yhteydenotot, tehdään tämä palvelutarpeen arviointi ja sitten paljon annetaan konsultaatiota sekä asiakkaille että yhteistyökumppaneille. Sitten tässä kokeilun edetessä meille tulee koko ajan uusia haasteita ja uusia ideoita. Ja nyt me ollaan otettu tähän mukaan myös perheneuvolan ajanvarauspuhelin. Että Helsingissä on ollut sellainen systeemi, että perheneuvolassa on 1 tunti päivässä sitä ajanvarausta, niin se on nyt yhdistetty tähän meidän tiimiin ja kokeillaan, miten se lähtee sujumaan. Meillä on yhteisenä asiakastietojärjestelmänä EFFICA, ja tämä asiakastietojärjestelmäasia on tuottanut tässä pitkin matkaa kyllä kaikenlaisia pulmia, että mä en tiedä montakohan eri järjestelmää meillä yhteensä on ollut, että varmaan 6 tai 7, ja on ollut epäselvää, että kuka saa kirjata mihinkäkin. Osa ollaan ratkaistu ja sitten osa tässä pitkin matkaa vielä ratkotaan. No tässä on sitten vähän tätä meidän työskentelymallia, eli mitä me nyt sitten käytännössä tehdään. Eli keskiössä on lapsi ja meidän asiakasperhe. Ja niin kuin peruspointti on nyt se, että kun meihin ollaan yhteydessä, että on se sitten asiakas itse tai sukulainen tai viranomainen, niin me lähdetään yhdessä sen asiakkaisperheen kanssa miettimään, että keiden osaamista siinä perheessä tarvitaan. Ja sitten siitä meidän ydintiimistä lähtee se ammattilainen mukaan, joka siihen niin kuin parhaiten soveltuu. Ja hänen tehtävänään on etsiä sitten joko siitä ydintiimistä tai sitten verkostosta semmoinen ammattilainen mukaan, ketä siihen tarvitaan. Ja verkosto on nyt esimerkkinä vaikka niin, että jos koetaan, että tarvitaan neuvolan terveydenhoitajan mukaan tekemään sitä palvelutarpeen arviointia, niin sitten me otetaan yhdessä perheen kanssa hänen yhteyttä ja kutsutaan se mukaan. Ja sitten entistä enemmän nyt pyritään myös siihen, että jos vaikka kehitysvammapuolelta perheen sosiaalityöntekijä ja perhe on sitä mieltä, että he tarvitsevat ehkä lisätukea ja he ottaa meihin yhteyttä, niin tämä jo perheessä työskentelevä ihminen on sitten se toinen työntekijä, joka työskentelee tässä perheen kanssa. Eli ei niin, että meille lähetetään johonkin erilliseen arvioon ja sitten me taas lähetetään johonkin, vaan että ne olemassa olevat tahot on osa arviointia. Tämä sitten sisältää noin 1-5 tapaamista. Se vaihtelee paljon. Yleensä tehdään aina kotikäynti ja lasta tavataan aina omalla tapaamisella, yleensä myös aikuisia omalla tapaamisella, jotta saadaan koko sen perheen näkemykset ja ajatukset kuuluviin. Sitten se tärkeä juttu on tässä vielä se, että laki säätelee nyt sen, että 90 vuorokaudesta arviointi tehdään ja sitten meidän tehtävä on huolehtia, että se perhe pääsee sinne palveluun, mitä tässä on arvioitu,
ja mitä perhe haluaa, että mitä he tarvitsee. Eli ei niin, että sanotaan, että olkaa hyvä ja soittakaa johonkin numeroon ja varatkaa itsellenne aika, vaan että me yhdessä asiakkaan kanssa mennään sinne uudelle hoitotaholle tai mikä se onkaan ja kerrotaan, mitä arvioinnin aikana on tehty. No sitten on vielä vähän tästä etenemisestä. Kokeilun väliraportti valmistuu, loppuraportti tulee vuoden loppuun mennessä. Ja tässä on nyt tavoitteena luoda semmoista toimintamallia, mikä laajennetaan sitten ensi vuoden aikana koko kaupunkiin. Ja tässä koko kehittämisessä huomioidaan nyt sitten tietysti tämä LAPE-hanke ja sen eteneminen. Mutta se, mikä tässä on ehdottomasti ollut hienointa, on siis se, että asiakkaat on kokenut tämän hyvänä. Me ollaan saatu paljon positiivista palautetta, erityisesti siitä, että tässä on sekä lapsiperheiden että aikuisten palvelut samassa tiimissä. Ja mun sellainen suosikkiesimerkki on ollut se, että sukulaisilla heräsi huoli yhden vanhemman psyykkisestä voinnista ja saatiin sitten sosiaalityöntekijä ja sairaanhoitaja tapaamaan sitä vanhempaa iltapäivällä kello 15 ja seuraavana aamuna kello 9 oli akuutti psykiatrian aika, jonne tämä sairaanhoitaja pystyi lähtemään asiakkaan kanssa. Mä sanon, että vanhalla mallilla, niin en tiedä montako viikkoa multa soiteltu edestakaisin. Ja tästä on nimenomaan tullut hirveästi hyvää palautetta. Ja niin kun siitä, että me ollaan, että vaikka siihen arviointiin lähtee jotkut kaksi työntekijää, ja jos siinä vaikka sitten vanhemmat sanoonkin, että heitä kuormittaa oikeastaan kaikkein eniten taloudellinen tilanne, niin sekin on ollut hienoa, että sen sijaan, että me taas sanotaan, että no soitellaan jollekin, joka tästä tietää, niin me voidaan sanoa, että no mennäänpä tuosta käytävältä pari huonetta tonne päin kysymään, onko Henna paikalla ja pyydetään Henna mukaan. Ja tämä on se, mistä niin kuin asiakkaat on ollut tosi tyytyväisiä. Niin tämä lyhykäisyydessään. Joo, kiitos. Kyllä sillä esimerkillä kannattaakin ylpeillä ja hehkuttaa. Onko tähän kommentteja tai kysymyksiä? Siellä Jukalla. Kiitos, tämä on todella mahtava kuvaus. Miten tämä psykiatrian sairaanhoitaja on siis aikuispsykiatrian puolelta? Miten teidän niin kuin neuvotteluyhteys heihin siten, että tässä esimerkiksi se aika tuli heti, mutta että tavallaan onko siis psykiatripohja sillä tavalla tässä vahvistettuna, että hänen takanaan seisoo sitten se koko sen osaamisen arviointi ja osaaminen? Niin, joo, siis tässä on nyt sillä tavalla, että nämä niin kuin perheneuvolan työntekijät, aikuissosiaalityön työntekijät, sitten tämä sairaanhoitaja, niin heillä on siis hallinnolliset esimiehet edelleen omissa niissä yksiköissään, kun tämä on nyt vaan niin kuin kokeilu. Ja tämä sairaanhoitaja on just itse niin kuin esimerkiksi akuuttipsykiatriassa ollut töissä, niin silloin hänellä on nyt sitten sovittu, että hän on sen oman esimiehensä ja sitten sitä kautta lääkärin niin kuin konsultaatiomahdollisuus. Ja se ehkä vielä, että siis kun tässä on sitten niin kuin asiakkaiden suostumuksella vaihdetaan niin kuin eri viranomaisten kesken tietoa ja käytetään niin kuin hyväksi niitä eri tietojärjestelmiä, niin asiakkaat on suhtautunut siihen hirveän myönteisesti. Se, että esimerkiksi jonkun uupuneen vanhemman kohdalla, niin hän on ollut hirveän helpottunut, että on pystytty katsomaan niitä erikoissairaanhoidon tietoja, jotta ei tarvitse kertoa kaikkea alusta, että montako kertaa on hakeutunut mihinkäkin ja mitä kaikkea on tapahtunut. Kiitoksia. Paljon on meillä semmoisia epäilyjä siitä tiedonvaihdosta meidän ammattilaisten niin kuin mielessä, että monta kertaa asiakkaat toivoo, että sitä voitaisiin tehdä enemmän. Okei, nyt jatketaan.